Tervehdys taas, rakkaat futiksen ystävät, ja tervetuloa uusimman keskiympyrän pariin. Tänään meillä hieno jakso, nimittäin mukana on kaksi vierasta suoraan Suomen A-maajoukkueesta, eli Huuhkajista. Mukana ovat siis Nikolai Alho sekä Robert Ivanov, puolustuspään pelaajia. Tänään siis kaksin kappaleen tässä jaksossa mukana. Ja aloitellaan Nikolai Alholla, mies, joka pelaa tätä nykyään Kreikassa, Kreikan pääsarjaa Volos-nimisessä joukkueessa. Hienosti on Voloksen kausi tähän mennessä sujunut, ja hetken kuluttua kuullaan Nikolai Alhon mietteitä niin Kreikasta kuin sitten totta kai ajatuksia myöskin Huuhkajista ja tulevista karsinnoista. Otetaan Nikolai Alho mukaan. Tässä kohtaa pikku pahoittelut siitä, että tuo kuva, se on pätkivää, mutta ainakin ääni tulee teille sinne, joten ei muuta kuin otetaan Nikolai Alho tässä kohtaa mukaan keskiympyrään. Mitä sinne Kreikan päähän kuuluu? Joo, kiitos. Kaikkea hyvää ja kiva olla tässä näin ja vähän jauhaa kaikesta ja kuulumisesta, mutta joo, kiitos tosiaan. Kaikki hyvin täällä, että kiirettä pitää. Paljon pelejä koko ajan ja paljon on kaikkea, mutta joo, kiva on. Kyllä. Hei, otetaan nyt, mä haluan ensin tarttua tähän niin kuin ehkä tällaiseen kuumimpaan perunaan tai tähän, mikä nyt on niin kuin viimeaikaisin sulta, niin edellisessä ottelussa teille tasapelipiste, ja mä yritin kaivaa myöskin jotain highlightteja internetin syövereistä, mä en löytänyt mitään, mutta siitä myös kaksi keltaista korttia sulle nyt kun mä en ole nähnyt niitä tilanteita, niin nyt saat niinku puolustella itseäsi, että oliko niin ansaitut kortit vai ei. Oli ansaitut kortit. En mä lähde puolustelemaan. Siinä oli joo tiukka matsi, että me oltiin siinä häviöllä ja sit hirveä semmoinen halu koko jengiltä saada se tasuri siihen. Se oli niinku se vähimmäistavoite, että olisi pitänyt oikeastaan voittaa se matsi. Ja joo, ekalla puolella siinä tuli vähän myöhässä jaloille. Ja sitten toka keltainen oli sellainen, että maalivahti ihan pelin lopussa koitti avata niinku pitkään, ja meillä oli kaikki jätkät ylhäällä, ja sit mä, just kun Veska, tiedät, että sä avaa käsistä, niin meitsi meni siihen pallon eteen, ja sehän on niin kuin säännöt sanoi, että se on keltainen, että se oli semmoinen ehkä väärässä paikassa väärä aika, että mulla oli keltainen alla, että mun ei ehkä olisi pitänyt tehdä sitä, mutta no joo, tää on välillä futista. Kyllä. Miten noin niin kuin muuten, millä tavalla sä oot Kreikassa kokenut ton niin kuin tavallaan, kun puhutaan aina, että eri maissa on vähän erilainen se semmoinen tuomarikulttuurikin, ja sitten se, mikä on jännä tässä niin kuin Kreikan ja Suomen yhteistyössä, on ollut se, että Suomesta on ollut myöskin Kreikassa tuomareita. Kyllä. Joo, et se on jännä, just suomalaisia dumareita on ollut täällä, ja itse asiassa taisi olla ei siitä olisi kovin pitkä aika, että olisiko se ollut Panathinaikos PAOK Kapin matsissa. Että tosi useasti niin kuin Kapin peleissä, ja varsinkin noissa isoissa derbyissä, niin täällä on sitten ulkomailla tuomarit. Mutta joo, tuomarikulttuuri, no se vähän vaihtelee, että aika paljon täällä tulee kortteja. Siis sille, että täällä on aika paljon annetaan keltaisia ja aika paljon punaisiakin välillä, aina katsoo joka kierroksella, joka on saanut punaisen ja näin. Mutta joo, että tämähän niin kuin, täällähän eletään tunteella. Että niinku pelaajat täällä, että täällä on paljon pelaajia, jotka vetää niinku ihan loppuun asti tilanteet, että ei täällä paljon niinku säästellä. Kyllä. Miten sä sitten muuten oot ton kreikkalaisen fudiskulttuurin kokenut? Niin kuin tiedetään, niin se on iso jalkapallon maa, mutta sekin on ehkä kuitenkin vähän meille suomalaisille ainakin niinku vieras. Joo, siis kyllä mä oon niinku pakko olla rehellinen, että mä oon kyllä nauttinut joka hetkestä täällä. Et mä olin niinku positiivisesti yllättynyt, että aina jotenkin nuorempana kuuli kaikki kauhutarinoita Kreikasta ja Turkista varsinkin, että miten täällä pyöritetään seuroja ja presidentit ja tällaiset, mutta mulla on ollut tosi niinku positiivinen kokemus. Foodistasohan on tosi hyvä, että siis täällä on isoja nimiä, varsinkin noissa isoissa jengeissä, ja pääsee pelaamaan niinku käytännössä
joka toinen peli on niin kuin iso jengi vastaan ja täydet stadikat, että meilläkin on ollut kotipeleissä noita isoja vastaan tänä vuonna täys tupa, mitä se on ollut 4 kertaa ja toivottavasti nyt jos päästään playoffiin, niin sit on vielä 5 matsia lisää tai oikeastaan 10 matsia lisää playoffissa, jos saattaa olla yli 20-30 000 ihmistä kattoa, että kyllä se on siistiä. Kyllä. No sä oot nyt niin kuin reilun vuoden käytännössä Kreikassa ollut Volosissa, niin kuin sanoit, niin oot nauttinut olosta. Onko sulla jotain semmoista, mikä on yllättänyt siinä niin kuin maassa tai kulttuurissa, vai onko se just ollut se yllätys, että sä oot nauttinut niin paljon? Joo, siis silleen, niin että kyllä mä niin kuin tiesin, mä paljon puhuin Lodi Röbänkaa silloin ennen kuin mä tulin tänne, kyselin häneltä ja no totta kai Robinilla oli ollut tosi hyvä kokemus täällä Panathinaikosissa, se oli pitkää täällä ja sitten mä juttelin kanssa Tiimi Sparvinkaa, joka oli tuolla Larissa, se on tästä oikeastaan 40 minuuttia tästä Volosista, niin sitten silloin oli ollut vähän vaikeampi, että siellä oli niin kuin, että mä sain niin kuin jotenkin molemmat ääripäät niin kuin tietoisuuteen ennen kuin mä tulin tänne, mutta että kaikin puolin niin ollut hyvä kokemus. En mä tiedä, siis se positiivisin asia oli se, että kyllä niin kuin, mä tiesin, että on niin kuin hyvä tasoinen liiga, mutta että mä olin yllättynyt, kuinka paljon sit, niin kuin, täällä halutaan niin kuin pelaa futista. Täällä on paljon pelaajia, isoja pelaajia, jotka on pelannut isoissa sarjoissa. Ja ei ainoastaan noissa isoissa jengeissä. Okei, Olympiakoksessa on James Rodriguez ja Marcelo oli nyt siellä. Okei, Marcelo lähti nyt takaisin Brasiliaan. Mutta täällä on niin kuin pienemmissäkin seuroissa tosi paljon nimekkäitä jätkiä, jotka oikeasti ei ole tullut silleen pelleille tänne. Et ne haluaa tehdä tää tulosta. Ja tosi hyvä sarja. Kyllä. Täällä myös urheilufani Jaakko kyselee chatissa sivua vähän samaa asiaa tuosta niin kuin fanikulttuurista, että miten sä sen oot kokenut, minkälainen se on ollut siellä, varmaan ihan uikea. Se on aika hurja täällä, pakko sanoa, että se on ehkä siisteintä täällä, että niin kuin mä sanoin tuossa äsken, että varsinkin niin kuin top 5 vastaan, niin kun menee pelaa niiden kotikentsulle, niin kyllä siellä on meteliä. Siellä ei paljon pysty kommunikoimaan kentällä. Et coachi sanoi, että jätkät, teidän pitää kommunikoida, puhukaa. No ihan sama, mitä mä huudan siellä, ei kukaan kuule mitään. Mutta joo, siistejä kokemuksia. Et senhän takia ainakin itse niinku lapsena sen takia aloitti futiksen, että pääsee pelaamaan iso stadikoon. Se on siistiä, että on vihdoin siinä tilanteessa. No miten sitten Kreikassa, onko Kreikka semmoinen maa, jos ajatellaan niin kuin pääsarjaseuroja, niin hoituuko se semmoinen niin kuin arjen niin kuin treenit ja se pukukoppipuhe, niin mennäänkö kreikaksi vai mennäänkö englanniksi vai mikä se pääkieli siellä on? Joo, no siis pääkieli on periaatteessa englanti, mutta meilläkin on niin kuin kreikkalainen valmentaja, että se on sellaista tosi sulavaa englanti-kreikkaa, että se saattaa heittää jonkun jutun englanniksi, että niin kuin tulkkaa se itse heti niin kuin kreikaksi, mutta et meilläkin on tosi kansainvälinen joukkue, että meillä on oikeastaan niin kuin 1/3 puhuu englantia, 1/3 sitten kreikkaa ja 1/3 espanjaa, että siis meillä on paljon just vaikka brasilialainen, sitten meillä on portugalista ja kaikki nyt ne ymmärtää espanjaa, joten kuten niin sitten niin kuin espanjalkin pärjää. Mutta joo, että pääkielo ehkä se englanti. Joo, kyllä. Miten sä sanoisit sitten, että nyt kun sä oot sen vähän reilun vuoden siellä ollut, ja varmasti niin kuin paljon on kehitystä tullut sinä aikana, niin mikä on semmoinen niin kuin suurin oppi, mitä sä oot nyt niin kuin Kreikan aikana oot saanut, tai millä tavalla sun oma pelaaminen on kehittynyt? No tietysti semmoinen, niin kuin, mä tiedän, onko se, no, tavallaan ehkä just se, että kun viikosta toiseen pelaa 90, niin se totta kai se kehittää kaikista eniten. Ja sitten, että se luotto tulee niin kuin seuran puolelta ja sitten on hyvä fiilis ja itseluottamus on korkealla ja tavallaan haluaa myös totta kai sit, osoittaa viikosta toiseen, että kuuluu pelaajaa. Mutta ehkä se niin kun isoin juttu, se on jännä, että se on ehkä semmoinen niin kun henkimaailma tai semmoinen henkinen juttu, että niin kun itse luottamus niin kun kentällä ja täällä tosi paljon painotetaan. Tämä on varmaan ensimmäinen paikka, missä mä oon ollut, missä painotetaan tosi paljon sitä, että älä mieti liikaa,
sä osaat pelaa, sä oot pelannut futista koko elämän, että älä liikaa mieti, mene kentälle ja näytä mitä sä osaat. Ja se on mun mielestä aika siisti niin kuin sellainen lähtökohta, että ei tarvi, pelaajien ei tarvitse mennä kentälle pelkäämään tai yliyrittämään, vaan että on ne selkeät raamit, mitä joukkue haluaa tehdä, ja sitten jokainen yksilö tuo sen oman osaamisen. Se on mun mielestä aika siisti. Mä oon itse tykännyt siitä. Mm, kyllä. Niin ja toi kuulostaa myös siltä, että se mikä on niin kuin hienoa, että sä oot löytänyt itselle semmoisen niin kuin hyvän paikan ja hyvän roolin, ja pelaajalle tietenkin on tärkeää se, että kun menee no, mihin tahansa seuraan, niin että oikeasti niin kuin suhun luotetaan siellä. Joo, kyllä se on kaikista tärkein asia niin kuin futarina, että oot semmoisessa ympäristössä, jossa ihmiset, coachi, kanssapelaajat, kaikki luottaa. Silloin mun mielestä tulee kaikista se paras tulos. Mm, kyllä. No sä siirryit tonne Kreikkaan Budapestista, MTK Budapestin joukkueesta, niin kerro vähän vielä, että minkälainen kokemus se Budapest sulle oli, koska sekin on tavallaan semmoinen ympäristö ja jalkapallokulttuuri, mikä ei ole meille suomalaisille niin tuttu. Joo, se oli tota silleen, että se tuli aika niin kuin nopeasti silloin se siirto, ja mä juttelin valmentajan ja urheilutoimarin kanssa, ja heillä oli niin kuin, oikeastaan ne viimeiset 2 vuotta ennen kuin mä siirryin sinne, oli ollut tosi silleen nousujohteiset, ja ne halusi kans niin kuin päästä takas sinne, missä seura oli joskus, eli MTK:han on tosi niin kuin, ne on voittanut paljon mestaruuksia, ollut Euroopassa aikoina ja näin. Sitten siinä tuli sellainen pieni dippi ja ne halusi sinne takaisin. Joo, se oli niinku siisti projekti ja sekin oli semmoinen, että kun mä menin sinne, niin coachi niinku halusi mut sinne. Ja aika sama kuin nyt niinku Volosissakin, että lähtökohdat oli hyvät ja hyvin se loppukausi menikin. Ja sitten kesän jälkeen, kun mä palasin sinne, niin sitten siellä vaihtui coachi ja vaihtui paljon pelaajat. Mutta ei siinä oikeastaan mitään, että siinä vaan tuli vähän sellainen uudelleen järjestys, mutta et kyllä mä sitten niinku pelasin siinä se alkukauden. Sitten oli ne maaottelut silloin syksyllä ja mulla meni se akillisjänne. Siihen tuli se osittainen repeämä ja sitten se vähän sekoitti, että sitten mä olin oikeastaan 12 viikkoa sivussa. Ja se oli jotenkin onni onnettomuudessa, koska sitten niinku mä olin loukkaantuneena ja mä tulin takaisin sitten niinku joulukuun lopussa. Ja Volos oli ottanut yhteyttä jo kesällä mun agenttiin, ja sitten siinä oli semmoinen, että ne etti oikeat pakki, ja sitten siinä jotenkin asiat loksahti kohille, että sitten meillä vaihtui sit toisen kerran valmentaja siellä Budapestissa, kun mä olin loukkaantuneena, ja sitten tuli se sauma siirtyä Volosiin, ja sitten mä pääsin lähteä sieltä Budapestista, mutta et tosi, tosi positiivinen, ei mitään negatiivista sanottavaa, että Budapestkin oli mahtava paikka, että mahtava kaupunki, seura oli tosi ammattimainen, hyvä liiga, sielläkin iso jengejä, ja Ferencvaros sit sun muut, että nekin on pelannut jamperia ja pelaa Euroopassa. Sielläkin on niinku futis on kovas huudos, ja varmasti jengi näkee kans, että mitä niiden maajoukkue veti vaikka EM-skavois. Siellähän on paljon pelaajia maajoukkueissa, jotka vetää Unkarin pääsarjaa. Mm, kyllä. No yksi asia, minkä mä halusin tähän keskusteluun ottaa mukaan, oli se, että kun mä muistelin jotain, me ollaan muutaman kerran sun kanssa, siitä on kyllä aikaa, mutta me ollaan tehty joskus silloin niin kuin, voisi sanoa vanhoina HJK-aikoina muutamia haastatteluja käyty sun kanssa läpi, ja mulla on semmoinen muistikuva, että edellisen kerran, kun me ollaan kunnolla keskusteltu, niin silloin oli tavallaan se keskustelu käynnissä, että susta oltiin leipomassa laitapuolustajaa, se oli muista vielä, että silloin puhuttiin vähän siitä, että se sun paikka on kuitenkin ehkä sit se laita hyökkääjä ja sä itsekin koit sen niin, mutta nyt kun tässä on aikaa kulunut, niin sä oot löytänyt sen paikan sieltä, ja nyt mulla on semmoinen fiilis myöskin, että sä tosi paljon nautit siitä roolista. Joo, kyllä mä nautin tosi paljon, että totta kai nuorempana kuin koko lapsuuden on halunnut olla siellä hyökkäyspäästä haastamassa ja keskittävässä ja tekemässä maaleja ja näin, mutta sitten jotenkin kun niinku alkoi tulee ikä, ja mä oon sanonut tämän varmaan jossain muuallakin, niin kun futiskin muuttui tosi paljon tai muuttunut tässä koko ajan, niin varsinkin viimeisen 5 vuoden aikana, niin
laiturit ei enää ole niin paljon siellä leveydessä. Mm. Et laitureilta odotetaan tosi kovia tehoja. Et sen huomaa sitten, kun lähtee varsinkin niin kun sitten tänne ulkomaille, niin laiturit painaa sitä 10 maalia joka kausi. Ja sen päälle pitäisi syöttää se 5-10 maalia. Niin tota, mä muistan ekan kerran, mulla oli Banankaa tämä keskustelu silleen kunnolla. Ja Banakin niin kun sanoi mulle, Lehkosuo sanoi, että kaikilla kunnioituksella, niin tota, mä en näe, että sä oot semmoinen maalitykki. Että jos pitää miettiä sitä koko kuvaa ja sitä niin kuin isompaa kuvaa, niin tota, se laitapakin rooli tai wingbackin rooli varmasti sit sopii sulle. Että semmoinen joukkue, joka haluaa hyökätä, jossa sä pääset käyttämään niitä hyökkäysominaisuuksia, niin se varmasti sopisi parhaiten. Ja silloin mä mietin, että hetkinen, että mitäköhän tämä Bana nyt selittää. Mutta kun tässä on mennyt aikaa, niin tota, hän oli kyllä oikeassa. Ja on kyllä nauttinut tosi paljon. Kyllä. No mitä sitten muuten, niin kuin sanoit tuossa alussa, joku jo kyselin kuulumisia, niin sanoit, että paljon on kaikkea että tavallaan niin kuin mies pysyy kiireisenä, niin mistä kaikesta se sun tavallaan niin se vapaa-aika ja se semmoinen jalkapallon ulkopuolinen elämä koostuu? Joo, no se on varmaan, tää on varmaan osalle varmaan tuttukin, mutta siis silleen, niin kuin, mä oon tehnyt musaa niin kuin ihan lapsesta asti. Ja että tota, oma toi indie-musalafka ja sitä tässä ollaan pyöritelty oikeastaan, no nyt tulee 7 vuotta. Mm. Että koko ajan tässä niin kuin, tota, yhteydessä, että vapaa-ajalla tota, paljon musahommia ja jeesaan sitten tulevia artisteja ja koitan jeesata heitä eteenpäin. Ja niin edelleen. Ja sitten totta kai, nyt kun on oma pieni tytär täällä kotona, niin hänen kanssa tulee kyllä vietetty paljon aikaa. Että tota, välillä kun mä tuun treeneistä ja pitäisi tehdä jotain duunia, mutta sitten se on silleen, että isi tuu leikkiin, no sitten on pakko mennä leikkimään, että on tätä. Mutta tota, joo. Mut siistii, tämä on ollut mun elämä oikeastaan viimeiset 6-7 vuotta ja en vaihtaisi kyllä. Mm. Joo, ja ei varmasti ole ainakaan vapaa-ajan ongelmia, että ei tule paljon sellaisia hetkiä, alkaisi miettiä, että mitä sitä nyt keksisi tekemistä. Joo, ei kyllä tule. Ja, joo, ja sekin on semmoinen juttu, että tänä vuonna mä täytän 30 ja alkanut tiedostaa kanssa, että eihän tässä niin kuin loputtomasti enää pelata. Että tota, koittaa jotenkin tehdä järkeviä asioita, josta on kiinnostunut, että sitten kun ura loppuu, niin pystyy hyppäämään näihin asioihin. Kyllä. Tosiaan sä oot nyt, kun sä oot pyörittänyt noita musahommia, mä halusin kysyä, että nyt sano, jos mä oon väärässä, mutta tota, niin sä oot enemmän siirtynyt nyt niin kuin vähän sinne niin kuin taustalle, että mä en ole kuullut sulta ainakaan omia biisejä nyt niin kuin vähän aikaa. Onko se enemmän semmoinen, että sä oot nyt siellä taustapiruna enemmän vai tota, onko se vielä niin kuin, vieläks Nikolai Alho palaa niin kuin artistina? Ei pala. Et mähän on niinku tää oli hyvä selvennys, eli siis joo, kun mä teen musaa, niin se on niinku enemmän just tuottamista ja säveltämistä ja kirjoittamista, että mä teen niinku yhteistyöt monen artistin kanssa ja yritän edistää uraa, että joo, että en mä kyllä enää ole julkaisemassa omaa musaa. Mutta ehkä tässäkin on mennyt, niinku roolit on mennyt vähän samalla tavalla, että kun sä oot sieltä niinku, enemmän sieltä hyökkäyksestä, sieltä niinku, maalintekijän roolista tullut sinne niinku, tarjoilijan rooliin, nyt tässä on vähän niinku, sama, että sä niinku, mahdollistat muille ne tavallaan ne parrasvalot. Joo, kyllä, toi oli hyvä, joo. Kyllä. No hei, no tietenkin sitten tota pitää kysyä myöskin huuhkajista, koska sä oot tota niin siellä joukkueessa vahvasti ollut nyt mukana viime vuosina ryhmässä, ja tätäkin kysyttiin tuolla meidän chatissa, että minkälaisilla fiiliksillä nyt kohti uusia karsintoja lähdet, ja minkälaisilla ajatuksilla sä katot huuhkajien lohkoa? Joo, tosi hyvillä fiiliksillä, että meillä on niin kuin varmaan jokainen jätkä, joka on messissä sanonut joka puolelle, että ihan mahtava meininki, siis ihan mahtava joukkuehenki ja tosi siisti aina niin kuin mennä sinne näkemään jätkiä ja pelaa niiden kanssa, että hyvä nippu pelaajia kentällä sekä kentän ulkopuolella. Paljon totta kai tullut uusi jätkiä sisään ja tosi hyviä nuoria kundeja, Antmanit ja nämä kundit on kyllä tuonut paljon niin kuin energiaa ja sellaista niin kuin,
se on siistiä, kun ne on tullut niin kuin heti eka reissuun silleen, että niin kuin ryminällä. Että ne on niin kuin tullut sille oikein kunnon sisään ja se on siistiä. Mutta joo, innolla odotan, että hyvä nippu ja varmasti tulee hyvät karsinat. Mä en lohkosta nyt niin kuin liikaa lähes silleen, kun tää on jännä tää foodis nykyään. Et mä ymmärrän tavallaan katsoa, tai niin kuin fanit saattaa chiikaa vaikka just sitä, että no tää jengi pitäisi voittaa ja tää jengi pitäisi voittaa ja näin. Mutta foodis on kyllä, se on niin marginaalia nykyään. Että niin kuin, vaikka paperilla olisi heikompi, niin ei ole ikin helppoa matsia nykyään. Ei ikin helppoa. Et jokainen matsi on vaikea ja jokaiseen matsiin pitää mennä ihan samalla tavalla. Kyllä. Toi oli just se, minkä säkin nostitte esille ton, että kun joukkuehenki on niin hyvä ja sitten yleensä aina kun tulee uusia pelaajia huuhkajiin mukaan, niin kaikki sanoo, että siihen jengi on jotenkin tosi helppo tulla. Niin mistä sä luulet, osaat sä sanoa, että mistä se johtuu? Että onko se niin kuin, rakentaako pelaajat sen yhdessä, onko se valmennusjohto vai mistä se tulee se ilmapiiri, että siihen on niin hyvä ja helppo tulla sisään? Tuo on tosi hyvä kysymys. Mä veikkaan vähän sekä että. Että niin kuin meillä on paljon jätkiä, että meillä ei ole niin kuin oikeastaan isoja egoja. Mä veikkaan, että se on se isoin asia. Että jokainen jätkä on siellä niin kuin tietyllä tapaa niin kuin samanarvoinen ja että jokainen saa olla oma itsensä siellä. Että mä veikkaan, että se on aika hyvä baseline niin kuin sen päälle rakentaa sitten. Että siitähän totta kai... se on sitten niinku just vaikka näistä nuorista kiinni, että sit kun ne tulee, että peliesitykset on hyvät ja jos on hyvät, niin sittenhän se on vielä helpompi tulla mukaan. Että sitten niinku vanhemmat pelaajat katsoo silleen, että juman kautta, että nasta tyyppi ja hemmetin hyvä pelaa. Sehän on sitten kombo. Kyllä. No nyt jäädään odottelemaan, sieltä tulee Tanska ensimmäinen vastustaja. Niin sinne ei enää montaa viikkoa ole, niin päästään seuraamaan taas huuhkajien karsintapelejä. Sitä odotetaan vesikielellä varmasti kaikki, niin pelaajat kuin kannattajatkin. Voloksen tilanteesta halusin vielä sen kysyä, että tosiaan nyt teillä on siinä mielessä hyvä tilanne, kun sarjataulukkoa katsotaan, niin te olette ainakin siinä niin kuin siinä... Puhutaanko nyt sitten, Suomessa puhutaan ylemmästä loppusarjasta, se on varmaan joku eri nimi niin, siellä, kyllä. Mutta miten sä näet ton, niin kuin tämän teidän kauden, se on kuitenkin iso parannus siitä viime vuodesta? Joo, ihan selkeästi, että tämähän on tietyllä tapaa täällä niin kuin seura puhuu ja täällä fanit, tämähän on niin kuin historiallinen kausi oikeastaan, että Volos on uusi seura, 2017 perustettu ja jo nytten on sauma päästä tuohon. Täällä se nimi on niin kuin playoff, mutta joo, ylempi loppusarja, että eka kertaa seurahistoriasta niin pääsisi tuohon top 6 ja se olisi aivan mahtava homma, kun sitten pääsisi taistelemaan europaikoista. Totta kai sehän on niin kuin massiivinen asia seuralle. Varsinkin kun miettii, just niin kuin mä tuossa aikaisemmin mainitsin, että Kreikas kun on tämä top 5, että täällä on isot jengit AEK, Olympiakos, Panathinaikos, PAOK ja Aris Thessaloniki, että niiden kaatos samassa nipussa, niin se olisi kyllä mahtavaa. Et joo, nyt viikonloppuna on tärkeä matsi, että siitä pitäisi saada se yksi piste minimissään, niin sitten se olisi 100 varma. Kyllä. Ja sulla nyt tulee sitten ilmeisesti ensimmäinen katsomokokemus sitten, mitä ajatuksia siitä? No joo, niin kuin mä sanoin, tämä on foodista, mutta joo. Just sanoi coachille, että joo, tai hän sanoi mulle, että tästä ei saa tulla sitten tapaa. Mä sanoin, joo, ei tule. Joo. Kyllä. Hei, hirveästi kiitoksia Nikolai Alho, että löytyi aikaa kiireisen arjen keskeltä, niin pääsit keskiympyrään vieraaksi. Ei mitään, kiitos paljon sulle, kiitos paljon. Oli hieno oli kuulla miehen kuulumisia sieltä ja nyt sitten päästään näkemään sua myöskin jälleen sitten huuhkajapaidassa muutaman viikon päästä, niin sitä odotellessa. Yes. Hei, kiitos paljon. Kiitos sulle, kaikkea hyvää sinne ja palataan taas, kun sen aika on. Yes, tehdään näin, kiitos, palataan. Jep, moi moi. Moi moi.
Kiitoksia Nikola ja Alholle vierailusta ja Alhon otteita varmasti näemme sitten lähitulevaisuudessa, jos ei nyt Kreikan pääsarjaa pääse seuraamaan, niin sitten huuhkajien paidassa, kun huuhkajat aloittaa karsintaurakkaansa Tanskaa vastaan, mutta mennään sitten eteenpäin tässä jaksossa ja otetaan mukaan toinen vieras niin ikään huuhkajista ja Puolan pääsarjassa Poznanissa, Warta Poznanissa pelaava Robert Ivanov otetaan tässä kohtaa mukaan keskiympyrään. Robert Ivanov, hyvää iltaa. Tervehdys. Kuuleeko Puola? Kuulee, joo. Mikä siellä on tämmöinen keskiviikkoillan meininki? Hyvä meininki. Aika poikki. Meillä on ollut pari hevimpää päivää, treenipäivää tässä, niin aika poikki on, mutta ei, hyvä meininki ja päivä lämpimmin päivä vuodesta tämän vuoden puolella, niin oli kiva käyttää shortsiakin ekaa kertaa tänä vuonna treeneissä. No niin, kiva. Sulla on teeman mukainen paitakin päällä, aina ei jaksa. Joo, tää on Puolangan pessimisti. Nää on mun lempipaitoja. Niin. Kyllä, mahtavaa. Hei, kiva saada sut vieraaksi keskiympyrään. Ja tässä viime matsissahan niin sä pääsit ihan maalin makuun teidän voittoottelussa, niin kerro joo, fiiliksi. Kiitos ensinnäkin, että saan olla täällä. Ja joo, oli jo aikakin, on sitten jo 1,5 vuotta vierähtänyt viime virallisesta maalista, että oli helppo, tai helpohkompi tällä kertaa, mutta jo kaikki lasketaan ja on se aina kiva tehdä maaliin. Kyllä. Tosiaan sulla on nyt jo kolmas kausi tällä hetkellä Poznanissa käynnissä, niin voisin kuvitella, että nyt kun 3. vuotta siellä jo oot, niin ihan ok oot viihtynyt vai kuinka? Joo, ei, tosi hyvin. Poznan on hyvä kaupunki, kaunis kaupunki, lähellä kaikkea, tosi sillä helppo matkustaa, jos haluaa käydä jossain ja ihan Suomessakin ja näin, niin tosi hyvin viihtynyt, kiva seura, kasvava seura ja tosi hyvä valmennus tällä hetkellä ja oma rooli on kans totta kai niin kuin kasvanut ja sitä kautta päässyt paljon pelaamaan, et ei voi silleen valittaa ja tosi onnellinen ollut ja on tää niinku sillä tosi vähän tiesin puolesta kun tänne tulin ja nyt on niinku sanoit tuntuu että aika menee siivillä. Kolmas kausi on kohta tulos päätökseen niin mutta ei tosi arvokasta aikaa ollut täällä ja tykännyt tosi paljon. Kyllä. No sulla nykyään on siellä myöskin seurakaverina Niilo Mäenpää, että et ole ainoana suomalaisena siellä, niin mites ootteko te jo ihan dynaaminen duo siellä niin kuin kentän ulkopuolellakin vai minkälainen? Kyllä, sä asuit tuossa naapurissa naapurirapussa, niin ei tosi hyvin ollaan tultu toimeen ja juttu, että ei kyllä mä siis tiesin hänet ja yhteisiä kavereita oli ja onkin ennen kuin se tuli tänne ja mutta ollaan tosi hyvin tässä nyt vuoden aikana päästy tutustumaan ja tosi kiva, että saatiin suomalaista väriä tänne lisää ja se on tosi hyvin silloin mennyt ja se on ottanut myös paikan aika sillä ennakkoluulottomasti tuossa ja ei ole ikin helppo tulla Puola muutenkin maana ja sillä kulttuurina, niin jos me suomalaiset ollaan juraja ja vähän semmoisia, niin kyllä mä väitän, että puolalaisetkin osaa olla vähän sellaisia, että katsoo vähän, että mikä tämä meininki on. Niin se tosi hyvin ottanut oman mestan ja että Puolassa vähän vaatii semmoista, että kestää aikansa, että sä saat jotenkin semmoisen kunnioituksen niiltä pelaajilta. Et mä itsekin huomasin sen silloin, kun tulin. Mutta joo, ei, tosi hyvin on tullut ja mun mielestä, että ajan kysymys, milloin tulee sitten siirto isompiin ympyröihin. Kyllä. Täällä itse asiassa Valtteri kysyikin tuosta vähän Puolaan liittyen, että miten kieli, niin joko alkanut sujuu tälleen näin? Joo, kyllä mä väitän, että mä pystyn puhumaan sitä ihan hyvin. Että kyllä sitä päivittäin treeneissä kuulee ja juttelen, itsekin yritän jutella. On siellä moni, jotka ei puhu englantia juuri ollenkaan puolalaisista. Ja mun mielestä se on ihan silleen kuuluu hyviin tapoihin, että tulee uuteen maahan, niin,
niin yrittää ainakin, jos jotenkin sitä oppii. Kukaan odottaa, että se sitä alat toisen äidinkielen puhuu, mutta sillä lailla, että sä ainakin yrität ja vähän, että sä pääset sisään siihen kulttuuriin sitä kautta ehkä isommin. Mutta totta kai mä osaan venäjää, niin siinä on vähän sitä samaa ääntämistyyliä ja vähän samoja sanoja. Äiti itse asiassa, mä en tiedä miksi, mutta se on myös päätti alkaa opiskelemaan puolaa. Ja se taas, kun se muistaa venäjän kielen paljon vanhemmin silloin, kun Neuvostoliiton aikaa, niin se on sillä lailla, se oli käymässä itse asiassa nyt viikonloppuun täällä, mikä oli myös hienoa tehdä maali, kun se oli täällä. Se on just sanonut, että ne puolalaiset sanat, mitä nykyään käytetään, niin on vanhoja, jotkut joskus vanhaa aikaa käytetty Venäjällä, niin siinä on hauskaa tämmöistä pientä knoppitietoa. Niin kyllä se hyvin sujuu. Kyllä. No tuossa kun meillä oli Nikola ja Alho oli äsken vieraana ja kyselin sieltä niin kun, Kreikasta ja heidän joukkueesta, niin mikä se pääkieli on ja kuinka paljon kreikkaa käytetään siellä, niin mitäs teillä treeneissä, niin varmaan Puolaa, niin kuin sanot, paljon kuulee, mutta onko Puola se pääkieli? Joo, Puola pääkieli. Et ekan vuoden, päälle vuoden, kun meillä oli se edellinen coachi, niin kaikki oli puolaksi. Ei se coachikaan puhunut englantia juuri ollenkaan. Että sitten kakkoskoutsi käänsi silloin tällöin. Mutta siinä ehkä oppisit itsekin sitä puolivarsista futissanastoa paremmin. Ja nyt sitten, kun meillä on tullut vähän nuorempi coachi sisään, vähän muutenkin nuorempi staffi on tullut sisään, niin ne haluaa olla vähän tälleen modernimpia, ja mikä on mielestäni ihan kyllä kuuluu asiaan, niin ne on ottanut englannin kieltä vähän enemmän mukaan siihen. Mutta lähtökohtaisesti kaikki palikset, kaikki on puolaksi. Sitten niille tulkkareille on sit oma, käännetään se sit erikseen. Ja mä nyt, mut kutsutaan sinne, mutta kyllä mä sen niin kuin ymmärrän jo kaikki ne puolaksi vedettävät palikset. Nyt mä oon vähän ipaa yrittänyt rohkaista, että sekin aika opiskelee, mutta se on, katsotaan. Sä voit toimia sitten tulkkina. Ja niin, kyllä. Kyllä. No Nipala on silloin tuo vuori-ikäinen poika, niin silloin ehkä kädet täynnä nyt oppimisen kanssa. Kyllä. Miten sä oot kokenut, niin kun, tavallaan jos ajatellaan tällaista niin kun, jalkapallon ulkopuolista elämää, ja nyt jos vaikka verrataan, niin just kun oli Nikolai Alho vieraana, ja hän on siellä Kreikassa, ja tiedetään, että Kreikka on ihan silleen mukava maa niin kun nautiskella ruuasta sun muusta niin kun futiksen ulkopuolella, niin miten toi Puola, että se ei välttämättä ole ehkä tälleen niin kun ensimmäisenä ajatuksena se kaikkein houkuttelevin niin kun siinä, mutta miten sä oot sen kokenut? Ei, kyllä siis tosi paljon oppinut just, ja sitten olen käynyt eri kaupungeissa, yrittänyt ehtiä käymään. Ja, niin kuin, no totta kai just Kreikka nyt varmaan siellä se aurinko ja meri ja kaikki tämmöinen, niin, ja sitten se on ehkä, no lähes läpi vuoden pyöriin, niin se on aika mukavaa. Mutta kyllä tämäkin sitten Suomeen verrattuna, niin vähän myöhemmin kesä loppu ja vähän aikaisemmin alkaa, että se on toki kiva, että just niin kuin nyt on maaliskuun puolella, mutta sille tänään oli ihan sillä lailla hupparikeli, että vuoden lämpimä päivä, että siinä mielessä, niin totta kai Suomessa saattaa olla niitä friikkipäiviä keskellä tammikuuta ja helmikuuta, milloin on lämmin, mutta sille tää sen huomaa paljon aikaisemmin, että se kesä ja kevät alkaa tulee, ja muuten niin kuin tai Fudiksen ulkopuolinen elämä, niin kuin sanoin, Posen on tosi kaunis kaupunki ja kiva kaupunki, että se on tässä lähellä Saksaa ja kyllä homma toimii lähtökohtaisesti tosi hyvin. Ja mitä on käynyt just Varsovassa ja Gdanskissa, niin ihan uskomattoman kulttuurillisestikin hienoja kaupunkeja, historiallisesti hienoja kaupunkeja, että paljon kauniita vanhoja rakennuksia ja niitä voisi niin kuin käveleskin. Okei, Varsova ehkä vähän vähemmän, koska se on sodan aikaa kärsi niin paljon, mutta joku Gdansk, Krakova, näin, niin tosi siis suosittelen lämpimästi, ainakin kesällä, niin en itse asiassa kesällä täällä on jopa liian kuuma, se oli niin kuin tuossa kesällä huomasi, että ehkä just silleen alkukevät, loppusyksy tai sillä lailla, niin kuin jos haluaa vähän aikaisemmin, niin suosittelen lämpimästi kyllä niin kokemaan. Kyllä. Täällä Tara myös chatissa kyseli tai pohti, että nyt tosiaan, niin kuin, jos mietitään ihan viime aikoina, niin aika paljon suomalaisia alkanut siirtymään Puolaan, jos mietitään ihan niin kuin, no vaikka Benjamin Zellman tai Arttu Hoskonen nyt niin kuin viimeisimpänä, mitä sä luulet, mikä siinä on syynä, että nyt enemmän, koko ajan enemmän suomalaisia tulee Puolaan? Siis mun mielestä ihan siis jopa ihmetellyt vähän, että miksi
ei aikaisemmista ollut. Tämä on täydellinen steppi Suomesta eteenpäin haluavalle potentiaaliselle pelaajalle. Liiga on isompi, kaikki on vähän isompaa, mutta silti kumminkin se futis itsessään ei nyt ole silleen, että se on liian iso steppi. Ja totta kai siinä kestää aikaa sopeutua, ja totta, mutta se taas pätee mihin vaan. Mutta tosi iloinen siitä, että tänne on nyt tullut suomalaisia paljon, ja tai no paljon nyt muutama viime aikoina. Ja mun mielestä se on täysin loogista, että Puolaan, varsinkin kun Suomi menee Euroopan tahtiin se sarja, niin ja varsinkin tälleen tammikuussa, kun on tämä ikkuna, niin se on aika hankala, mutta sitten tälleen skandeista katsottuna, jos haluaa just skandeista etsiä pelaajia, niin yleensä sopimukset on sitten loppunut just ennen tammikuuta, niin siinä on hyviä mahiksia napata, tai sitten on niin kuin kausi loppunut, niin sitten, mutta kyllä lämpimästi suosittelen kelle vaan, joka miettii Puolaa, ja mun mielestä se on tosi, tosi hyvä steppi, ja kulttuurillisesti ei liian kaukana tai iso niin kuin muutos Suomeen, ja siis tosi siisti juttu, ja mä oon just sanonutkin, tai ihmetellytkin välillä jopa, että miten niinku, että onhan tää Pefo nyt dominoi tätä liigaa silloin, ja on tässä sit muutama muu käynyt sillä nopeasti pyörähtää, ja sit Paukku ja Kappe totta kai ihan mestaruuksia voittanut täällä, mutta noin muuten, niin jo, ehkä mä jopa vähän ihmetellyt, miten, miksi on näin vähän, mutta ehkä, no voi olla, että se on sit, totta kai Pefo ja kumppanit sillä aikaisemmin, mutta varmaan musta sitten saanut jonkin sortin esimerkkiä siitä, että sieltä voi saada, niin kuin, mun mielestä tämä on loistava esimerkki, että Niilo tulee MIFKistä, joka on putoamiskamppailussa lähtökohtaisesti niin kuin, ollut nyt viimeiset pari vuotta, ja se tulee ilmaisella diilillä Puolan pääsarjaan ja on, niin kuin, dominoi ja on hyvä. Ja totta kai on välillä vähän kipuilua sen niin kuin, sopeutumisen kanssa kaikenkaan, mutta se on ihan normaali, mutta lähtökohtaisesti niin vahvistus meillä. Niin se kertoo myös siitä, kuinka mun mielestä pieni se railo on sen Suomen Veikkausliigan ja Puolan pääsarjan välillä sitten loppujen lopuksi. Kyllä. Ja tosiaan tavallaan just toi, vaikka sanoit, että se jalkapalloilullinen steppi ei ole niin iso, mutta sitten taas niinku se kaikki muu on kuitenkin sitten aika paljon isompaa, jos mietitään ihan, ja täällä kysyttiinkin tuosta fanikulttuurista, niin sehän on ihan niin kuin valitettavasti tälleen Suomesta katsottuna, niin Puolassa se on ihan eri levelillä. Joo, ja se on kaikki tuommoinen just silleen, niin kuin tuleehan silleen, että bonuksen siihen, että totta kai ihan siis eri juttu, että jotkut nämä Lehin pelit, ja nyt meillä on seuraava peli Windsor vastaan vieraissa, ja on siis ihan älytön meininki. YouTubesta katsoo välillä, niin on silleen, että niin kuin lähes viikoittain, kun pääsee pelaamaan tuommoisia pelejä, niin on siinä ero sitten, kun sä meet hiljaiseen Lahden kisapuistoon tai jonnekin tällaisille stadioneille. No Honka, meidänkin stadion Hongassa on vähän silleen, että meidän fanit pitää ääntää, mutta muuten se on vähän semmoista. Mutta sitten kun sä menet tonne ja sitten siellä on semmoiset, niin ne stadionit on oikeasti isommat kuin, tai hienommat ja modernimmat kuin jossain Englannissa, Saksassa, kun ne on niitä EM-kisoja varten rakennettu silloin, oliko se 2012, niin kaikki on vähän isompaa, mutta just se jalkapallon steppi, mikä on sitten se tärkein elementti, niin se ei ole mun mielestä liian iso kellekään suomalaiselle sit pelaajalle, joka haluaa päästä eteenpäin. Kyllä. Tässä kun yleensä, kun jos niinku sua nostetaan jossain suomalaisessa jalkapallon mediassa tai missä vaan nostetaan niinku esille, niin puhutaan paljon siitä semmoisesta, että miten se sun niinku reitti huipulle ja huuhkajia ja avauskokoonpanon toppariksi huuhkajissa, niin se on ollut niin erilainen verrattuna tällaiseen, niinku, no mitä se yleensä on, en mä sano mikä on normi, mutta miten se niinku yleensä menee, että sä et ole kolunnut kaikki poikamaajoukkueet läpi tai tälleen näin, niin miten sä niinku, se voi olla ehkä hankala kysymys, mutta miten sä itse oot ton niinku oman polun kokenut, tai mitä sä niinku ajattelet siitä? Niin, siis jokaisella on oma polku, että se ei ole, niin kuin sä sanoit, ei ole olemassa normaalia tietä, tai että on ehkä yleisempi tie, mutta ei ole olemassa normaalia tietä. Että se on se, että sä vedät jonkun akatemiaputken läpi ja sitten kaikki majujengit U15 lähtien, niin totta kai se on, mutta loppujen lopuksi, jos sä mietit vaikka pelkästään munkin ikävuotta 94, niin jotka oli vaikka U21, niin ihan muutama. Sitten sä mietit 93, 92, 95, 96, muutama. Vissiin 98 nyt oli hyvä vuosi, että siellä on nyt niin kuin ollut enemmän ja näin. Mutta
Mutta joo, että se siis omalla tavallaan, mä sanoisin, että käynyt tuuria paljon. Että just kun mä tulin, siirryin Puolaan, sitten tuli, no okei, mun tapauksessa tuuri, että niin jos miettii, niin EM-kisoja tuli korona, sitten siirrettiin kisoja vuodelle, antoi mulle mahdollisuuden siirtyä ulkomaille, näyttää, että mä pystyn pelaamaan siellä, sitä kautta saada kutsu silloin siihen maaotteluikkunaan ja just ennen kisoja näyttää osaamista siellä, kaikki tommoset jutut, niin välillä kun miettii, niin on silleen, että miten toi on mahdollista. Mutta sitten taas mä aina silleen, niin mä oon ennenkin sen sanonut, mutta mä oon sellainen tyhmän rohkeasti uskonut siihen, että musta tulee aina jalkapalloilija, että se on sitten ottanut sen oman aikansa ja niin sit sen pitää mennä silleen. Mutta mä oon aina se on ollut sitä, että futis on kivaa ja hauskaa ja yrittää päästä eteenpäin ja haastaa itseään. Et kyllä mä nautin siitä, että on vaikeuksia vähän ja sit pitää näyttää, että pystyy ylittämään nämä voittaa ne vaikeudet. Ja, niin kuin, niin. Esimerkiksi nyt toi, vaikka edellinen maajoukkuepeli, niin ei mennyt kauhean mukavasti tai hyvin omalta osiltaan joukkueen osin, mutta sit se on taas, sit mennään taas ja pitää mennä seuraavaan kohti ja näyttää, että pystyy tulla sen yli, ja mun mielestä siinä se on kaikki sitä, osa sitä omaa matkaa ja sitä, että oppinut nauttii myös niistä vaikeista hetkistä, ja sitten se on muovannut mua sit ihmisenä ja futarina, mitä tahansa, mutta se on tietty ehkä oppimisen halu, mikä sekin on, sit, ei se ole aina siis lähinnä ollut sitä, että mä muistan Hongassa tuli just vaikka Riku Paularinne 2018, ja mä olin uuden valmentajan sinne, ja sitten mä olin silleen, että kuka tämä jätkä on oikeinkin kuullut tästä, ja sitten se alkaa kertoa mulle vähän silleen valittaa, vähän, tai silleen vähän semmoiseen niinku tyyliin puhuu mulle ja valmentaa mua, ja sitten mä olin vähän silleen, että kuka sä niinku oot. Mutta sitten kun mä älysin, että se, niinku, jos sä haluu valmentaa mua ja kertoa mulle, mitä mun kannattaa tehdä, niin ehkä se tarkoittaa sitä, että sillä on vaan niinku hyviä ajatuksia siinä niinku takana. Niin sitten kun sä ymmärrät sen, niin sitten mä pääsin yli sen mun tietynlaisen ärtymykseen, niin mä pidän sitä yhteen parhaimpien valmentajan, ketä mulla on ollut. Niin kaikki tommoset jutut, että pitää olla nöyrä, sopivalla tavalla pitää olla ylimielinen, sopivalla tavalla pitää olla kaikki itse varmaa ja kaikki tämmöiset. Se on iso semmoinen sekoitus kaikkea ollut mulla, mutta sitten niin, tärkeämpää mä sanon sitä, että halu oppia ja pieni tuuri, sellainen jägäsi mukana, niin sit osunut kohilleen mulla ja tässä nyt ollaan. Se mulla on silleen tavallaan oma tsäkä ollut tässä näin niin kuin omalla tavallaan selostajauralla se, että mä oon vähän ylpeillytkin sillä, että mulla on ollut sauma seurata sun uraa aika pitkään, koska niin kuin silloin kun Honka pelasi vielä kakkosta, olisiko ollut se kaus 2015, kun tulit Honkaan, jos sen ihan 16, joo. 16. Tulit silloin Vikingeistä. Joo. Niin se taisi olla vielä sit sama kausi, jolloin Honka alkoi näyttää omia pelejään, kakkosen pelejä YouTubessa, ja he etsivät silloin selostajaa, ja mä aloin selostaa sit niitä pelejä. Joo, mä muistan sun sen äänen, ja mä muistan, joo. Silleen kun kakkosen joukkueesta ylipäätään on tosi vähän tietoa, ja sitten mä rupesin niin kuin käymään ensin tietenkin katsoa Hongan joukkuetta läpi, en mäkään kaikki pelaajia tuntenut, ja sitten mä katson, että täällä on joku Robert Ivanov, että tää on tullut jostain Itä-Helsingistä, ja tää on melkein 2-metrinen, mutta en mä niin kuin muuta tiedä tästä jätkästä. Ja sit sä pelasit, mä muistan vielä, että sä pelasit silloin niin kuin keskikentällä myös, sä pelasit niin kuin siinä keskikentän pohjalle, että sä et heti ollut topparina siinä. Mut jotenkin se oli niinku, se on ollut vaan niinku mahtava seurata sun uraa niinku sieltä asti. Ja mulla oli kysymyskin tähän liittyen, oli se, että toi Honka siirto silloin ja ne kaikki ajat Hongassa, niin onko se semmoinen, että jos sitä siirtoa ei olisi tapahtunut, niin luulet sä, että sä olisit siinä nyt? Ei missään nimessä, ei tätä tapahtuisi ilman Honkaa. Et totta kai se on monien osien summa ja totta kai moni asia ei tapahtuisi, niin jos puhutaan aikaisemmistakaan jutuista, vaikka viikkariajoista tai niitä myllypuraajoista ja näin, mutta siis Honka, totta kai, Honka
oli se viimeinen steppi, joka antoi mulle mahdollisuuden olla. Ja varsinkin jos miettii nyt niitä ominaisuuksia, miksi ehkä niin kuin ihmiset tykkää katsoa tai on silleen, että miksi Ivanov on hyvä pelaaja, niin se on niin kuin suurimmaksi osaksi Honkaa ja sitä niin kuin, varsinkin mitä Vesku toi silloin, niitä ideoita mun päähän, mitkä on varmasti ollut siellä osakseen kylvämässä, mutta en mä osannut niitä silleen käyttää ja kaikki noi pallonkaan niin kuin se tekninen taito ja se, että pystyy pitämään palloa pitkään ja älä luovu siitä, jos kukaan ei prässää sua ja kaikki tämmöinen, niin se on Hongasta ja mä, siis sen takia mä aina sitten niin kuin puhun niin hyvin ja tai sillä lailla, että haippaan sitä aikaa, että niin kuin tuli menestystä jonkin verran ja sitten se, mitä mä opin siellä ja millaisia ystäviä on saanut ja millaisia ihmisiä on päässyt tutustumaan, että se koko aika niin itse asiassa, että se oli tosi tärkeä ja just se, niin kuin jos iällisestikin miettii, niin mitä 2006-22-vuotiaan mä menin Honkaan ja niin mieti 22-vuotiaan mä menin kakkosdivari jengiin, niin silleen, että periaatteessa kuinka moni siirtyy 22-vuotiaan silleen kakkosjengistä kakkoon. Okei, Honka totta kai oli vähän eri juttu, koska niillä oli se konkurssi siinä ja kaikki tämmöinen, mutta se, että pystyi antaa, tai Honka antoi mahiksen mulle ja totta kai mä käytin sen, mutta se, että pääsi sinne niin kuin kehittyä ja just niin kuin sä sanoit, kaikki keskikenttä, että vasta 2018 mä aloin niin kuin vakituisesti pelaa ja harjoittele topparina. Niin kuin fast forward 23, niin mä oon 5 vuotta ollut niin kuin pelannut topparia, että sekin on niin lyhyt aika, ja miksi mä edelleen koen, että mä pystyn edelleen niin paljon kehittyä vielä, koska mä oon niin vähän vasta ollut siinä yhdessä pelipaikassa kiinni. Mutta joo, ei Honkaa, kaikki nämä ajat, niin se lämmin muisto, ja kiitos edelleen niille kaikille. Luuletko, että sua tullaan kesällä näkee Tapiolla urheilupuistossa ja kenties siellä kannattaja katsomassa hyppimässä? No ehdottomasti kyllä mä Tapiolassa, joo. Nyt mä kävin viime kesän yhden pelin kattoo Miskiä vastaan. Mä kävin treenaakin siinä yhden viikon. Joo, ehdottomasti tuu. Katsotaan, se on aina niin villi meno, että katsotaan. Sitten pelin katsomisesta ei tule mitään, kun on siellä joskus ollut. Niin mutta joo, jos jätkät ottaa vastaan, niin totta kai kyllähän se on niin hyvä meininki ja hauskaa. Mutta sitten pelin katsomisesta usein ei tule mitään. Se on totta. Mutta katsotaan, miksei. Ei ole niinku suljeta mitään ovia. Just näin. Nyt totta kai semmoinen niin kuin luonnollinen kysymys aina on, vaikka siihen ei välttämättä ole niin helppo tai edes kiva vastata, niin sulla kuitenkin, kun se ura on mennyt, käyrä on mennyt koko ajan ylöspäin, niin sulla on 28 vuotta ikää, niin luonnollinen kysymys on, että mitä seuraavaksi, mistä sä unelmoit ja haaveilet? No edelleen maksimoida oma potentiaali. Yrittää mennä eteenpäin. Et, niin kuin mä tuossa sanoin, niin mä oon ollut hyvin vähän aikaa tämän topparina treenannut ja pelannut. Ja vaikka 28 onkin ja kohta 29 tai tänä vuonna, niin ihan silleen tunnen itteni taas niin kuin 22-23-vuotiaan. Mulla on se ammattilaisjalkapallon treenaaminen alkoi niin myöhäisellä iällä, että kyllä mä väitän, että mulla on ne vuodet edespäin sitten myöhemmin. Et kyllä mä koko ajan tunnen itteni, tai no koko ajan, mutta siis silleen fyysisesti tosi hyvä fiilis. Ja niin kuin, et en mä näe mitään syyt, miksei nyt olisi mahdollisuus mennä vielä eteenpäin. Ja, niin mä oon sanonut, top 5 sarjat on se mun niin kuin tähtäin ollut. Ja nyt on diili katkoa, niin katsotaan mitä tulee, että onko se mahdollista. Mutta kyllä mä haluan mennä eteenpäin ja nähdä ehkä maailmaa vielä vähän enemmän. Ja sitä kautta sit näkee, mitä on, mutta niin, totta kai, niin kuin sä tiedät, pudiksessa vaikea sillä niin kuin suunnitella mitään, mutta sillä isossa kuvassa, niin mennään eteenpäin, kehittyy, oppii uutta, nähdään erilaisia kulttuureja, ja se tässä on niin siistiä tässä pudiksessa, että se ei ole vasta pelaamista, vaan siinä ympärillä tulee niin paljon kaikkea muut siistiä, että se on siisti matka. Kyllä. Niin, no, sä oot nyt tosiaan, kun sä oot 3. kautta Puolassa, niin onko sulla silleen niin kuin
Toki varmasti voit kehittyä edelleen myöskin siellä, ja se on hyvä ympäristö, mutta voisin kuvitella, että sä niin kuin tavoitteellisena urheilijana niin koet, että pystyt pelaamaan myös kovemmassa sarjassa. Joo, ja siis niin kuin sanoin, että Puola on hieno maa, ja varmasti pystyisin kehittyä täällä enemmän, mutta jos nyt pitää kysyä, niin kyllä silleen preferenssinä olisi nähdä ehkä jotain uutta, mutta taas sulkemat mitään ovia, että ei sitä ikin tiedä, mutta tämä on nyt 3 vuotta täällä tullut oltu niin, ja nähty tämä maa aika sillai perinpohjaisesti. Et se ekakin vuosi oli niin hauska, kun tuli istuttua vaan himassa ja käytyi treeneet koronan takia. Niin sillä itse asiassa on vielä näkemättäkin aika paljon, mutta niin et toiveissa olisi ehkä nähdä jotain uutta, mutta again, ikinä ei tiedä. Kyllä, jäädään odottamaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta sen ainakin on tuomassa, että huuhkajien karsintapelit on jatkumassa tässä ihan muutaman viikon päästä. Siellä on muun muassa hieno paluu Parkenille edessä Tanskaa vastaan, ja Nikolai Alhonkin kanssa tästä vähän puhuttiin äsken, että minkälaisilla ajatuksilla sä henkilökohtaisesti lähdet näihin karsintoihin, ja millä mielellä sä katsot tuota teidän lohkoa? No niin kuin mä mun mielestä sanoin, siellä on tammikuun leirillä ennen sitä Ruotsi-peliä, niin tässä on nyt tapahtunut tätä pientä muutosta joukkueessa, että Paukku Joona jäi ansaitulle eläkkeelle ja Tim ja näin poispäin ja Jugiet ja kumppanit. Ja nyt tähän on tullut uutta vertaa. Nyt meillä toi viime vuosi, mä sanoisin, oli vähän semmoinen muutosvuosi, että se meni tuloksellisesti jo. No tuloksellisesti mä jopa sanoisin, että se ei mennyt niin hyvin, koska me voitettiin joku 2 peliä ehkä. Mutta sitten se, että me saatiin se kakkossi ja sitä kautta se kakkoskorimesta, niin totta kai tosi hieno juttu ja kertoo siitä, että on paljon potentiaalia. Mutta mun mielestä nyt tämä vuosi pitäisi olla sitten se vuosi, milloin me näytetään, että me pystytään voittamaan pelejä, pystytään ehkä sitten dominoimaan ja vielä mennään yksi-kaksi askelta eteenpäin siinä kokonaisvaltaisessa tekemisessä. Et mun mielestä se on niinku se, mihin pitäisi pyrkiä ja mä uskon, että kaikki muutkin on siinä samaa mieltä. Ja lohko totta kai, se antoi meille niinku paremman mahiksen saada parempi lohko, jos näin voi sanoa, kun me oltiin siinä kakkoskorissa, mutta tosi vaikeita jengejä, kun sä katsot Tanska, kaikki tietää kuinka hyvä se on ja Slovenia. Ruotsi oli vaikeuksissa siellä ja Nations Leagueissa oliko se ja näin poispäin. Et ei se Kazakstan, jos miettii millaisesta lohkosta nekin mun mielestä nousi nyt sieltä C-liigasta, B-liigaa, Slovakia, Azerbaijan, että ei ne mitään helppoja pelejä tuolla tai helpompia, että vaikeita pelejä, mutta mun mielestä silleen, just paluu Parkenille, mikä on totta kai hieno juttu, että se ei harmi nyt, jos Eriksen ei pelaa, koska se olisi ollut totta kai hieno juttu, että se koko homma oltaisiin saatu vähän niin kuin ympyrä sulkeuduttua sen homman suhteen, mutta totta kai siisti fiilis ja kiva aloittaa heti tuommoiselle pääkamppailuun niin sanotusti toi. Kyllä. Avaa heti se ja mutta ei, siis hyvät fiilikset, toivottavasti kaikki tai sillain suurin osa jengistä pysyy ehjänä, että ei tule mitään vakavampia loukkeja kellekään ja saadaan paras mahdollinen jengi kasaan ja niin, että ei se lähdetään voittaa. Me ollaan jo kerran siihen pystytty silloin EM-kisoissa, ja mä en näe mitään syyt, miksei toistamiseen voida. Kyllä, ja niin kuin tuossa nostitkin, niin tosiaan siellä on just niin kuin Joona Toiviota, Paulus Arajuurta, toki Tim Sparvi ja näin poispäin. Paljon sieltä tavallaan niin kuin alakerrasta on miehiä vaihtunut ja osa jäänyt eläkkeelle niin sanotusti huuhkajista, niin siellä on kuitenkin iso rooli nyt tällä hetkellä tarjolla ja sä oot sitä roolia ottanutkin jo, niin miten sä otatko sä jotain paineita siitä vai millä tavalla sä lähdet? Se olisi hölmö ottaa paineet mun mielestä, koska ensinnäkin taas voidaan puhua sillä lailla, että on käynyt, en mä tiedä, pienimuotoista tuuria siinä, että just mun pelipaikan niin kuin pelaajat just jäi eläkkeelle ja sillä lailla niin kuin oli vähän tätä vanhempaa kartia. Vaikka nuoria edelleen onkin, niin
Mutta ei se on mahdollisuus. Mä näen se vaan mahdollisuuteen ja niin tehdä historiaa ja se, että et totta kai on se nyt järjetön, että nyt kun mä mietin, että mulla on joku 18 maattelua, että jos joku olisi mulle ikin sanonut, että mä tuun pelaa 18 maattelua, niin se olisi silleen, että mä olisin ollut silleen, että no, että yhden mä voin saatan joskus tai kaksi, mutta niin 18 ei ikinä. Niin nyt ollaan tässä tilanteessa, niin sit sen sijaan, että ottaa sit silleen paineet ja miettiä, että no sitä, tätä tai tota, niin nauttii vaan siitä, ja niin kuin, nämä on spesiaaleja hetkiä, että pääsee edustamaan omaa maata, ja se on niin kuin jokaisen mun mielestä lapsen unelma jossain vaiheessa edustaa omaa maata, niin se on vaan semmoinen fiilis, että nautitaan siitä. Nyt totta kai, kun on mennyt tehty historiaa, päästy kisoihin ja tämmöistä, niin nyt on tullut vielä vähän painetta messiin mun mielestä, mikä on aina hyvä juttu, joka kuuluu siihen. Niin nyt on meidän vaan niin kuin, silleen pitää näyttää, että me pystytään siihen, ja niin, niin mä sanoin nauttia siitä ja nähdä se enemmän mahdollisuutena kuin sillä lailla, että ottaa painetta tai että se olisi uhka. Mm, kyllä. Halusin kysyä tuon saman kysymyksen, minkä kysyin Nikolai Alholta äsken liittyen tuohon, että kun aina varsinkin nyt, kun uusia pelaajia on paljon tullut joukkueeseen, huuhkajiin, niin monet sitä aina sanoo, että huuhkajina on jotenkin tosi helppo tulla. Niin mistä sä luulet, että mistä se johtuu, että huuhkajat on semmoinen joukkue, että siihen on helppo tulla sisään uutena pelaajana? No suurimmaksi osaksi varmasti Rive ja staffi on tehnyt sen ympäristön semmoiseksi, että siellä otetaan kaikki huomioon ja kaikki on niin kuin helppo tulla toimeen. Ja yksinkertaisesti varmaan, en mä tiedä, suomalaisuus jossain määrin, että tosi nöyrii loppujen lopuksi, että sillä ei ole mitään väliä, että Luke on maailman top 10 veska tai Teme on parhaimpia hyökkäjiä Valioliigassa silloin, kun pelasi siellä. Ja sitten tulet sinne ja sitten on yhtä hölmöjä kuin sit kuka vaan siellä. Niin kuin, että siis sillä tavalla, että siellä ei ole semmoista. Ja se on tosi, niin kuin, pystyt olemaan vain oma itse, sun ei tarvitse jännittää. Totta kai siinä on sellaista varmasti ekoin kertoen tietty jännitys. Kyllä meitäkin oli vähän silleen, että fanitin näitä äijii tossa silleen, seurasin kaikkia karsintoja ja olin silleen, että vau, ja nyt yhtäkkiä mä oon täällä, niin silleen, että kyllä se, mutta se on tässä ihan normaalia, mun mielestä se, vaikka se seurajoukkueessakin se tapahtuu, niin se pieni jännitys on, kun sä tuut uuteen paikkaan, mutta just se, miten rivejä pelaa, että kaikki on siitä ympäristössä tehnyt tosi semmoisen rauhallisen, ja silleen, että sinne on kiva tulla, ja niin, en mä tiedä, mistä sitten se enempää johtuu, mutta ne on niin kuin suurimmaksi osaksi varmaan ne syyt. Kyllä. Samoja, hyvin paljon samoja asioita nostit kuin Alhokin tuossa aikaisemmin, kyllä. Että selkeästi olette olleet samassa jengissä. Niin, no joo, kyllä, ehdottomasti. Joo, hei tähän niin kuin loppuun halusin vielä vähän suljetaan ympyrää ja tullaan takaisin sinne Puolaan ja Poznaniin, niin sulla on nyt, tai sun kolmas kausi ja te oot tällä hetkellä kahdeksantena siellä sarjassa, niin miten sä niputtaisit toistaiseksi tätä kautta yhteen ja mitkä ne semmoiset loppukauden tavoitteet on? No tämä hyvä kysymys. Tämä on nyt toinen kausi periaatteessa tämän uuden coachin kanssa. Se tuli viime kauden vähän ennen puolta väliin. Niin nyt se on, ollaan saatu sen kanssa vähän pidempi matka kulkea. Ja mun mielestä nyt se näkyy siinä meidän tekemisessä ja siinä meidän pistemäärässä. Meillä on edelleen sarjan pieni budjetti. Meillä on edelleen sarjan tai pienin stadion ja vähiten katsojia. Että me ollaan kaikilla mittareilla, meillä on joko vähiten tai pienintä kaikki se meidän tekeminen, jos verrataan siihen muihin joukkueisiin, mutta silti se pelaaminen ja se kaikki, niin sitä ei pysty erottamaan. Me pystytään kelle vaan joukkueelle näyttää. Ja se suurin syy on varmasti se valmennus ja coachi, että se on luonut tosi hyvän kansympäristön, se on tosi sillä lailla. Meillä oli se vaan hauska sillä verrata, että meillä oli Stenson vähän old schoolimpi puolalainen päävalmentaja, mikä tykkäsi enemmän käyttää ehkä tunnetta ja sellaista semmoista siinä tekemisessä. Ja nyt meillä on sitten coach, joka enemmän itse asiaan, että mitä me voidaan olla parempia futaajia joukkueena, yksilöinä. Ja nyt se näkyy, että me ollaan pelattu tosi hyvin ja tasaisesti otettu pisteitä. Et tuntuu jopa helpottavalta. Nyt tämä kolmas kausi on, ei tarvitse koko ajan pelätä sitä putoamista. Ja se on mentaalisesti rankkaa, että
että niin kuin aloittaa kausi sillä, että no niin, että kaikki kelaa, että me pudotaan, sitten eka syksy menee huonosti ja näin, niin nyt on kiva, että ollaan pien hajurako otettu siihen putoamiseen, ja mun mielestä nyt me ollaan sellaisessa tilanteessa, että me pystytään ihan rauhassa alkaa miettiä siitä, että nyt me aletaan pelaa hyvällä itseluottamuksella, niin kuin mun mielestä me ollaan nyt pelattukin, ja sitten jahtaa niitä edellä olevia, että se on tosi tiukka se molempiin suuntiin se sarjataulukko, että parilla voitolla sä voit olla neljänteen tai parilla häviöllä, niin sit sä tiputkin sinne niin kuin putoamiskamppailuun, että nyt se on meistä kiinni, ja niin, silleen siistiä olla tässä jengissä, koska tämä on tällainen uusi tuleminen ja näin poispäin, ja tehdä historiaa. Tuo viikonlopun voitto oli niin joku 75 vuotta viimeksi on Varta tehnyt 5 maalia ekstraklasasta tai jotain tämmöistä. Ja sit vuosi sitten voitettiin Legia aikaa kertaa johonkin 100 vuoteen Puolan pääsarjassa ja kaikki tämmöisiä. Et tässä matkan varrella on siistiä tällaisia rajapyykkejä niin sanotusti suorittaa, niin. Et hyvä meininki ja toivottavasti se jatkuu ja mä en näe mitään syyt, miksei se jatkuisi. Hyvä, kuulostaa hyvältä. Tässä kohtaa mä rupean kiittelemään sua pikkuhiljaa seurasta. Hienoa, että löytyi aikaa ja pääsit vieraaksi. Oli mukava kuulla kuulumisia Puolasta ja jutella huuhkajista ja näin poispäin. Ja muutama viikko tosiaan enää, niin sitten... Nyt totta kai pelit jatkuu siellä koko ajan, mutta sitten nähdään myöskin varmasti taas huuhkajapaidassa, niin sitä odotetaan. Toivotaan. Kiitos sulle paljon tästä, että siistii, että hyvä pöhinää niin kuin mediassa ja futikseen eteen Suomessa duuniin, niin aina kunnia olla osan sitä ja siistii, että jaksat tehdä ja hyvää duunia mun mielestä. Kiitos paljon ja kyllä me... Mielellään otan sut vieraaksi tulevaisuudessakin. Sitten. Milloin vaan on käytettävissä. No niin, loistavaa. Hei, nyt ei muuta kuin kaikkea hyvää sinne ja toivottavasti nähdään kesällä vaikka Tapiolassa. Totta kai. Kiitos sulle ja hyvää kesän odotusta. Kiitos. Moi moi. Kiitti, moro. Näin kuulimme siinä Robert Ivanovin ajatuksia. Käytiin Ivanovin kanssa läpi vähän koko uraa. Hieno on tuo Ivanovin tarina ja tosiaan erilainen kuin sellainen ehkä, ei nyt normaali, mutta ei niin yleinen tarina jalkapallon maailman huipulle. Puolan pääsarjassa on hommat menneet hyvin ja katsotaan, mihin tulevaisuus Robert Ivanovilla sitten tästä eteenpäin ja tämän kauden jälkeen vie, mutta iso kiitos joka tapauksessa meidän molemmille vieraille, Nikolai Alholle ja Robert Ivanoville, että pääsivät tähän keskiympyrään mukaan ja isot tsempit niin seurajoukkueisiin kuin ennen kaikkea sitten tietenkin huuhkajiin, kun miehet matkustavat sitten Suomen maajoukkuetehtäviin ja Tanska on ensimmäisenä vastassa sitten, kun nuo karsinnat käynnistyvät. Tässä oli tämänkertainen keskiympyrän Antti. Kiitos kun viihdyit seurassa. Ja ensi viikolla sitten jälleen kerran lisää. Muistakaa ottaa keskiympyrän kanavat haltuun Twitchissä, Twitterissä, Instagramissa, missä ikinä kyllä te tiedätte. Ja tosiaan seuratkaa keskiympyrän, niin tiedätte aina, että ketä on tulossa vieraaksi ja milloin. Livet aina maanantaisin ja keskiviikkoisin kello 19 Twitchin puolella. Nyt ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja ensi kertaa. Moi moi!